Niin, olisi kiva kertoa teille mun retkettäni täällä Mannassa. Se alkoi nimenomaan retkiryhmän retkestä. Olin jo pitkään ajatellut, että olisi mukava mennä auttamaan Mannaa, mutta ei ollut rohkeus riittänyt. Tämän retken kautta sitten niin meidän koordinaattori otti minun yhteyttä ja retkiryhmän kokousten parissa puhuttiin ja suunniteltiin retkiä ja rohkaistuin siellä esittämään omiakin retkiäni ja niin on siitä eteenpäin tehtiin monta retkeä. Semmoisiakin kohteita, jotka on minua kiinnostanut, niin on sattumalta kiinnostanut myös muissa. Manna on tosi antoisa tämmöinen avustuspiste. Siellä on monenlaista toimintaa ja olen saanut molessa mukana. Manna retkelyhmän jälkeen perustettiin kahvilat Espoon aseman yläpuolella oleviin tyhjiin tiloihin ja se toimi semmoisen reilut puoli vuotta, vähän yli ehkä. Siellä alkoi tämä meidän kahvilatoiminta, jota nykyisinkin harrastetaan. Meillä on täällä erilaisia iltapäivätilaisuuksia ja kello 5 ryhmää ja muuta. Että kaikkiin niihin me toivotaan meidän asiakkaita ja vapaaehtoisia ja henkilökuntaa kaikkia mukaan. Ja hyvin hänissä porukkaa on. No, moi kaikille, olen Volga Beade. Olin Kroatiasta, siis 13 vuotta sitten melkein nyt. Ja aloitin Mannassa ihan niin kuin 8 vuotta sitten vapaaehtoisena. Tai itse asiassa mä olin ensin niin kuin jonossa niin kuin asiakkaana ja pääsin niin kuin eteenpäin vapaaehtoisena. Sitten muun muassa olin työharjoittelussa ja nyt tällä hetkellä lopuksi niin kuin olen palkkatuella. Palkkatuki on minulle niin merkittävä sille, että mulla on alennettu niin kuin työkyky. Ja se oli niin vaikea integroitua niin kuin töihin. Ja täällä niin kuin palkkatuella pääsin tänne ja se on mulle ihan merkittävä, että sanoisin vammaisena niin kuin pystyy niin kuin antaa jotain niin kuin, ja tuoda niin kuin itselleni ja tehdä niin kuin hyvää työtä. Sitten miksi mä valitsin siis hyvä tekeväisyys niin kuin järjestö, koska aina siis, niin kuten sanon, tulin Kroatiasta, siellä oli koko ajan, niin kuin olin jonkun verran niin kuin vapaaehtoisena ja lähellä ihmisiä ja halusin koko ajan niin kuin auttaa ihmisiä ja tämä mun mielestä oli sopiva niin kuin paikka juuri. Sitten kun mä aloitin palkkatuella, aloitin ihan niin kuin vastaava, keittiön vastaava tai vastuullinen vastaava henkilö. Ja meni ihan hyvin sanoikin, jos ne otetaan huomioon, että meillä on semmoinen hävikkiravintola. Meillä ei ole ravintola, että listaan mukaan menemme kaupaan ja sitten ostetaan. Ei, ihan mitä tulee. Ja me valmistamme täällä päivitään ihan niin kuin 25-30 annoksia, kun meille pyöri ihan reilusti 20 niin kuin vapaaehtoisia sekä työkokeilijoita ja kaikkia muita niin kuin päivällä täällä meidän toiminnassa. Ja sellainen niin kuin hyvä etu ihan niin kuin vapaaehtoisille ja muille on siis ihan terveellinen ja lämmin niin kuin, ruoka-annos. Mannassa 6 vuotta on kulunut nopeasti ja ollut hyvin antoisia. Olen toiminut monessa pisteessä keittiössä, mutta eniten asiakaspalvelussa. Ja se onkin minulle mieluisaa, koska minulle on ihmiset niin kauhean tärkeitä. Ja niitä ihmissuhteita ja rohkeutta, esiintymisrohkeutta ja tämmöisiä asioita saa Mannassa. Manna ei ole pelkästään antamista ja auttamista, vaan Mannassa saa itsellensä hyvin paljon erilaisia oppeja.
ihmiskohtaloista ja ystäviä ja työtovereita ja monenlaisia lähemmäisiä ja aina voi oppia itsestään ja muista. Se on ollut sillä tavalla niin kuin, tosi niin kuin antoisaa ja rikasta elämää. Ja niin kuin nyt tällä hetkellä elämme semmoisia haastavia niin kuin aikoja ja mun aikana, kun mä olen täällä ihan niin kuin 8 vuotta, miten niin kuin joka päivä, siis viikko ja joka kuussa, joka vuosi niin kuin supistuu ruoan määrä ja se vaikuttaa monesti sille, että kaupat nyt tekee semmoisia niin kuin alennuksia, joten ruoka ei saapu meille eikä ole niin paljon lahjoituksia niin kuten oli. Ja sille se menee, että supistuu niin kuin, ja vaikuttaa siis meidän kodit, mitä me teemme meidän asiakkaillemme. Ja onneksi siis meillä tuli yksi pilottiprojekti koulujen kanssa. Ja mun mielestä se onnistuu niin hyvin sille, että päivittäin me pakamme noin 100, jopa 150, onpas päiviä, että ei jää mitään, mutta siis sen kannalta, että ruoka ei mene roskiin ja plus on, että asiakkaat saa jotain syötävää. Taas sanoisin, kun ne elää haastavia niin kuin aikoja ja että ruoka ei mene roskiin, eli kun on niin kuin semmoinen global warming tällä hetkellä ihan niin kuin, ja pitäisi jotain niin kuin miettiä siis maan kannalta, että pelastamme maailma myös. Sanoisin vielä, niin tämä kouluruoka menee ihan niin kuin hyvin. Alussa meillä oli visin 3 kouluja. Nyt se lisääntyy. Tällä hetkellä on vielä 2 käynnissä ja on tulossa 1. Eli se on niin kuin sanoisin kun koulun aikana, eli elokuusta sitten toukokuun lopun asti meillä pyörii kouluruoka ja me täytämme vähän niin kuin sille vaatimuksia ja ihmiset saa ihan niin kuin kunnolla, sanoisin, hyvä niin kuin ruoka ja se on hyvä niin kuin plussa, että plus ei tarvi niin kuin tehdä ruoka on valmis. Mä luulen, tai siis toivon, että semmoinen niin kuin pilottiprojekti niin kuin kehittää niin kuin eteenpäin vielä niin kuin sille, että mahdollisimman niin kuin pelastamme, miten on mahdollista pelastaa ja että meillä on niin kuin annettava ruoka.